Nyt seuraavassa puheenvuorossaan hän käsittelee tätä luonto kuuluu kaikille teemaa osallisuuden, osattomuuden, saavutettavuuden ja esteettömyyden näkökulmista sekä pohtii, miten yhdenvertaisuus toteutuu ympäristökasvatuksen kentällä. Warmly welcome Hannele Kantel! Lämpimästi tervetuloa Hannele. Kiitoksia. Kuuletteko mun ääneni täältä terassilta? Toivottavasti kaikki on kunnossa. Hyvä. Laitetaan tuosta päälle mun aika. Mulla on tämmöinen lyhyt kommenttipuheenvuoro, niin mä menen suoraan asiaan ja ehkä esittelen itseäni vähän sitten ihan lopuksi vähän lisää, niin kuin mitä tuossa tuli. Eli mä jaan teille mun kuvat tähän alkuun. No niin. Oikeastaan kun me kuultiin äsken erinomaisen inspiroiva puheenvuoro niin siitä, miten luonto kuuluu kaikille. Me kuultiin esteettömyydestä ja siitä, miten esteettömyyttä voidaan rakentaa, niin mä oikeastaan sit heitän vastakysymyksen, että kuuluuko oikeasti luonto kaikille vai onko se vaan sellainen illuusio, mikä meillä on. Ja aika paljon, jos ihan niin kuin ajatellaan, mitä tuossa Ervinkin puhui, niin siinä oli tietysti sellainen ajatus, että kyllä kaikkeen pystyy, että kaikki on mahdollista, jos vain haluaa. Ja täytyy sanoa, että Suomi varmasti on yksi näitä edelläkävijämaita, joissa erityisesti liikuntaesteisille ihmisille monet asiat on mahdollisia ja on tätä mahdollistamista mietitty. On esteettömiä luontopolkuja, retkeilymahdollisuuksia, liikuntamahdollisuuksia, on apuvälineitä ja avustajia, on erilaisia toimijoita, tällä mä tarkoitan vaikkapa joitakin järjestöjä, jotka ovat erityisesti pohtineet sitä, miten vammaiset ja muut vähemmistöt voi osallistua. Eli meillä on Suomessa inkluusion ideaali. Sehän on tietysti hirveän tärkeä lähtökohta sille, että kaikki voivat osallistua. Mutta se, mitä mä itse haluan nostaa esiin, on oikeastaan vähän muu kuin tämä, että istunko mä pyörätuolissa tai pystynkö mä liikkumaan tai näenkö mä. Nimittäin se, miltä se tuntuu, kun kuuluu vähemmistöön ja tässä tapauksessa vammaisvähemmistöön. Ne tunteet ei aina istukaan siihen diskurssiin, siihen ajatusmaailmaan, että kaikki on mahdollista. Nimittäin vammaisella ihmisellä voi olla hyvin paljon suruja ja pelkoja siitä, ettei kykene tai jaksa liikkua, ettei jaksa kokea ja aistia. Jo tässä yhteydessä haluan sanoa, että myös niin kuin kaikki vammaiset eivät ole liikuntavammaisia. Eli on aistivammaisia, on neurovammaisia, on ihmisiä, joilla on vaikka ärtyneen suolen oireyhtymä. Jo se aiheuttaa paljon niin kuin ajatuksia siitä, että pystynkö mä osallistumaan kuten muut luonnossa olemiseen, yhdessä toimimiseen. Etenkin ihmiset, jotka ovat sairastuneet ja vammautuneet elämänsä jossain aikuisvaiheessa niin, että ovat ehtineet olla terveitä, niin heille se muutos on valtavan suuri terveestä sairaaksi. Se on eri asia kuin syntyä vaikkapa kokonaan vammaisena niin, tai syntyä vammaisena siten, että kasvaa siihen ja saa kenties perheeltä tukea. Mutta kaikilla tämä ei ole näin, vaan ne, jotka ovat sairastuneet ja vammautuneet niin kuin elämänsä myöhemmissä vaiheissa, niin uskoisin, että monella siihen liittyy katkeruutta, että miksi mun elämä meni näin, miksi juuri mulle kävi näin, että mistä mä joudun luopumaan. Eli siinä on sellainen niin kuin ulkopuolisuuden kokemus, syrjään jäämisen kokemus. Mä haluan korostaa, että me puhutaan tavattoman usein liikuntavammaisista ja kun puhutaan esteettömyydestä, niin me puhutaan silloin nimenomaan liikuntaesteisten tai kenties joidenkin aistivammaisten näkökulmista. Tämä on minusta tosi tärkeää muistaa, että esimerkiksi erilaiset autismin kirjon
sairaudet tai ei välttämättä sairaudet, mutta diagnoosit on myös huomioitava tässä moninaisuudessa ja muun muassa näissä ulkopuolisuuden kokemuksissa. Tämä ainavammaiset ja äkkivammaiset tarkoittaa sitä, että mulle oli oivallus keskustella Invalidiliitossa työskentelevän Milla Ilosen kanssa, joka on ollut koko elämänsä vammainen. Hän sanoi, että hei Hannele, hänhän onkin tämmöinen ainavammainen ja sä oot tommonen äkkivammainen. Ja meidän tarinat oli hyvin erilaiset muun muassa juuri näiden tunteiden osalta. Milla oli sellainen, joka innoissaan meni sähköpyörätuolinsa kanssa vaikka mihinkä, osallistui tanssikursseille, teki kaikenlaista. Ja minä taas tunsin niin kuin tosi paljon surua siitä, että mä en pääse tanssimaan. Että mun elämä on muuttunut sellaiseksi, että tavallaan ne tunteiden merkitys mun tilanteessa tuntuu, että ne vyöry enemmänkin päälle kuin se, että mä olisin miettinyt erilaisia mahdollisuuksia. Tämä on minusta tosi tärkeää muistaa, että keskustelu vammautuneen ihmisen kanssa, hänen huomioon ottaminen niin kuin kokonaisena ihmisenä, eikä pelkästään fyysisten vammojen osalta, on tosi tärkeää. No sitten mä haluan niin kuin kysyä teiltä ja kollegoilta, että onko se niin, että tämmöisessä luontosuhteen luomisessa ja ylipäätään niin kuin ulkona oppimisessa ja luontokasvatuksessa, niin pitääkö aina mennä metsään? Onko se aina se asia, joka luo luontosuhdetta, tai sanotaanko näin, oikeanlaista luontosuhdetta? Mä ehkä haastan teitä miettimään, että ollaanko me kestävyys-, ympäristö-, luontokasvattajat, ollaanko me retkeilykasvattajat, ollaanko me itse luotu sellaista ideaalia, että aina pitäisi heittää niin kuin reppu selkään ja olla tosi reipas ja lähteä jonnekin ja erityisesti lähteä jonnekin todella eksoottiseen kohteeseen. Vai voisiko olla niin, että esimerkiksi se, että katsoo ikkunasta jotakin puuta, olisi myös niin kuin ihan ok ja tavallaan tunnustettaisiin, että silläkin on merkitys, että mun luontosuhde voi olla jotain muutakin. Tai jollekin se avaraluonto voi avautua siten, että katsoo telkkarin luonto-ohjelmaa tai pelaa jotakin tietokonepeliä, jossa on luontoympäristöä. Luontosuhde voi myös niin kuin kehittyä taiteen keinoin, kirjallisuutta lukemalla ja niin edespäin. Eli mä niin kuin tavallaan olen joutunut itse nyt pohtimaan, kun olen sairastunut 2 vakavaan sairauteen, jotka vei mun liikuntakyvyn aluksi kokonaan. Että onko niin, että mä olen nyt kykenemätön tavallaan, että mä en voi enää toimia työssäni luonto- ja ympäristökasvattajana, koska mä en enää pääse metsään, mä en pääse järvelle ja niin edespäin. Eli tämä on minusta sellainen hyvä miettiä tätä asiaa, että mitä tämä tarkoittaa, että onko meillä tämmöinen reippauden eetos luontosuhteiden kasvatuksessa. Ja tämä mun niin kuin iso kysymys tässä niin kuin teille on, ja niin kuin mä sanoisin näin, että tämä ei välttämättä tunnu kivalta kysymykseltä. Ja sen olen huomannut esimerkiksi, ihmisen täytyy välillä tuntea vähän sellaista epämiellyttävää oloa, jotta voisi oppia ajattelemaan toisin. Itselleni muun muassa antirasistinen kasvatus on synnyttänyt semmoisia epämiellyttäviä ajatuksia omasta etuoikeutettuudesta, mutta se on myös auttanut avaamaan silmiä. Mutta mun kysymys meille ja teille siellä on, että ollaanko me koulutuksessa ja onko järjestötyössä ylläpidetty turhan yksipuolista luontosuhteen ja ulkona toimimisen ideaalia? Onko niin, että meillä on sellainen reippauden ajatus, se sana on, ja jotenkin, että tehdäänkö me asioita aika lailla terveille ihmisille, heidän näkökulmasta. Mietitään sitä, että jes, me tehdään tämän ja tämän tyyppisiä retkiä. Ja sitten kuitenkin vaivihkaa, vaikka meillä olisikin tuolla pääkopassa se ajatus, että joo, kaikki on yhdenvertaisia, niin kuitenkin saattaa olla joku yksi pieni asia, joka estää sen osallistumisen. Se voi olla vaikka, niin kuin mä sanoin, se ärtynyt suoli ja vessan puute.
No, lupasin lopuksi kertoa, että mitä mä sitten itse sairastan, että mikä on saanut mulle tämän ajatusten muuttumisen. Mä sairastan 2 tämmöistä äärimmäisen harvinaista paranematonta neuroimmunologista tautia. Mä kutsun itseäni vammaiseksi, koska nämä sairaudet ovat muuttaneet mun kyvyn toimia ja mä tarvitsen yhteiskunnan palveluita. Mä sairastan stiff person syndroomaa eli jäykkyysoireyhtymää. Olen siis Suomen Celine Dion, joka sairastaa samaa yltiöharvinaista sairautta, ja sitten mä sairastan toista myasthenia gravis-sairautta. Mä oon joutunut miettimään mun luontosuhteen ja myös mun opettajasuhteen uusiksi tässä nyt näiden kuluneiden vuosien aikana. Ensimmäinen diagnoosi oli vuonna 2015 ja toinen vuonna 2018. Ja mä oon kirjoittanut niin kuin oman tarinani, voisin sanoa, että romaanimuotoon. Se ei ole niinkään tietokirja, kirjaan nimeltä Sekunnit ennen kaatumista. Ja tässä mä erityisesti tässä romaanissa käsittelen paljon näitä tunteita. Sitä, miten mun identiteetti, parisuhde, perhe, ystävyydet ja niin edespäin, miten niihin tämä on vaikuttanut. Mutta ei pelkästään kriittisistä näkökulmista, vaan myös myötätunnon ja rakkauden näkökulmista silloin, kun sairastuu ja tarvitsee apua. Kiitoksia. Eli kiitos Hannele. Thank you Hannele. Aivan mahtava ja aivan loistavaa, että meillä oli 2 aivan niin kuin eri näkökulmista olevaa puheenvuoroa tässä näin, jotka tietyllä tavalla juttelevat keskenään. It was so great that we had 2 totally different kinds of lessons here, different points of views, and they were discussing with each other. So now I think I'll ask Ervin first. So let's start with you. What are your impressions now after hearing Hannele's comments? Well, it's always hi, Hannele. Nice to see you there. It seems she can't see me, right? But Yeah. it's always. Last time we talked online as well when we were preparing this presentation. I was like, wow, I need to go and look up the book. So I looked up the book, and then you're so inspiring in your own way by telling the people, I promised, I tried to make my notes. This is a hard job after being loaded all day for your own presentation, to kind of make a summary in English and link the 2 presentations kind of together. So 2 things that resonated very strongly with me was I happen to know Mila myself as well, very well, because we're in the same work group in Tampere. And you talked about, I feel more like äkkivammainen, meaning that from scratch something happened, you got ill, and basically you lost your possibility to get outside and enjoy nature in, I would say, like the neurotypical way, the way we are kind of used to think about it. Being outside, going to the forest, sitting on a nice stairway, staring at the lake. But when you can't get out there anymore, how do you build your connection with nature? We agreed when I started talking that everybody, you feel well outside, it gives you joy. I had a discussion at lunch, we were talking about, when students are like, I don't want to, people on the spectrum, take them 10 minutes to the forest, and we say, okay, I'll come back in 10 minutes, nature will heal you, was one of our colleagues saying there, and I agree. Whereas the other part, once you have kind of a disability from birth. So you kind of, all the time people are nourishing you, you get possibilities, you might get wheelchair, you might get extra support. So Mila is one of those persons, if you would see her, she's in an electric wheelchair, she's so inspiring. Every time we meet, she knows I go and kneel and we give a big hug there, but she's just so, I would say in Finnish, sinut.
with her own disability. It is just Milla. The wheelchair is part of our body, almost. And that discrepancy, for us, it's good to know that we might conquer persons with different kind of disabilities. Hannele mentioned also people on the autism spectrum. Normally it's a topic I really love to talk about. You know, we made some adaptations, but it might be we need to use sign language. Okay, info is starting. We use picture boards with the eye on it from info to support our talks. But how can we now, as educators, find the right way to get closer to the persons? Whether they're äkki vammaiset or aina vammaiset. That's a very, very, very thin line to do it right. And then we get back to the things where we started this conference with, the emotional sense, the emotional feel of, you know, I think I can pull this off, but I'll do it on my own way. You mentioned, is it okay if I don't hug the tree, but I just stare towards the tree and I get a good feeling from out of my kitchen window? Is that also okay? And those are topics that, you know, it a little bit shakes our mind. And I think it was really nice that you brought that up, because it's a totally different perspective of thinking about what it is being outside. Do you belong outside? Do I belong outside? It's my way of being outside and doing outside, active paddling and sweating. Are the others just watching National Geographic? You know, I think they're equal, right? It's just the experience you have yourself and what you take from there. Thank you. Nyt mä oikeastaan haluaisin, Hanneli, myöskin kysästä sinulta, koska nyt teillä oli 2 aivan erilaista näkökulmaa sieltä. Ja mun mielestä on todella tärkeää, että me mietitään myöskin sieltä tunteiden puolelta ja siitä, että kuinka osalliseksi tai osattomaksi tuntee ja että kuinka oletko sinä kuka tahansa, niin mikä luonto sinulle riittää. Mitä sä ehkä haluaisit sanoa meille aktiivisille ja reippaille, jotka ehkä ajattelee, että enemmänkin kun ihmiset istuu paljon, halutaan ehkä katkaista sitä istuvaa elämäntapaa. Eli se saattaa jonkun mielessä olla myöskin se, että mitä meidän pitäisi ottaa myöskin huomioon. No, helpostihan tähän tulee semmoinen niin kuin syyllistämisen tai syyllistymisen tunne, kun toinen ihminen kertoo siitä omasta ulkopuolisuudestaan. Siinä tulee semmoinen, että no teekö mä nyt sitten jotain väärää, kun mä järjestän vaikka tämmöisiä ihania retkiä, joihin valtaosa pääsee mukaan. Ja tämä on tämä iso kysymys mun mielestä ehkä juuri, että miten me nähdään se, että ja tämä koulun ja koko kasvatuksen haaste on juuri tämä, että entä jos yksi isosta ryhmästä ei pääse, että miten me siihen suhtaudutaan. Ja siinä tulee helposti semmoisia niin kuin kriittisiä ja vähän syyllistyneitä tuntemuksia. Mä itse ajattelen niin, että esimerkiksi mun omassa työyhteisössä, mä olisin kauhean onnellinen, jos vaan mun kanssa tultaisiin juttelemaan näistä asioista. Että tavallaan sekin niinku riittäisi, että mä voisin hyvin herkästi sanoa, että ei hätää, että mä oon ihan tyytyväinen, vaikka mä en nyt kaikkeen pääse osallistumaan. Mutta se, että joku kysyisi multa, että hei Hannele, että onko se nyt, että miltä susta tuntuu, kun sä et pääsekään tanssimaan, kun me kaikki muut lähdetään tanssimaan tai jotain. Että mä kokisin tulevani huomioiduksi ja nähdyksi. Ja tämä on ehkä se, mitä mä haluaisin sanoa, että ei niinkään niin, että no okei, lopetetaan sitten kaikki ulkona oppiminen tai ulkona oleminen tai retkeily tai kaikki, jos kerran kaikki ei pysty tekemään samaa. Ei niin, vaan se, että huomioitaisiin, jutteltaisiin ja rohkeammin kysyttäisiin, miltä tuntuu. Tämä on mun oma kokemus. Kiitos. Itse asiassa musta tuntuu, että tämä oli aika hyvä semmoinen loppuhuipennus tähän näin. Ja mä muistuttaisin, että jos
nämä aiheet nyt kiinnostaa, niin meillä jatkuu sitten pyöreässä pöydässä keskustelu, syvempi keskustelu tästä. Ja nyt jos joku haluaa kysyä, niin nyt ihan oikeasti nopeasti käsi ylös, koska me ollaan vähän jo yliajalla. Hyvä, pitäkää kädet alhaalla. Don't raise your hands. Okay. One question. Just a moment. Eli siellä tulee yksi kysymys. Suomeksi. Hei Ihan. Hannele, muistat varmaan, mutta mä oon Tanja sieltä VSO-ajan kuvioista. Kyllä. Ihan vaan se tuli mieleen semmoinen, että mitkä on ne tavat ja miten sä nykyään siis haluat itse nauttia luonnosta ja kuinka sä siitä nautit? Ja mä en tiedä, haluatko paljastaa, mikä on tuo ihana paikka sun takana? Joo, no lyhyesti. Mä tosiaan menetin siis lähestulkoon liikuntakyvyn kokonaan, mutta tällä hetkellä mä oon Meilahden sairaalan kuukausittaisen hyvän hoidon ja aika niin kuin rajun hoidon turvin. Mä pystyn kulkemaan rollaattorilla ja joissain tilanteissa jopa kepeillä. Se riippuu vähän, kun on neurologinen sairaus, niin joskus jännittää ja silloin ei pysty. Silloin pitää taas ottaa rollaattori. Mutta siis, eli mä pystyn kyllä niin kuin kulkemaan, mutta siinä vaiheessa, kun oli vaikeat tilanteet, niin mä nautin siitä, että mä sain tulla terassille, että mä pystyin istumaan. Mä oon meidän mökillä, mä tulin tarkoituksella tähän terassille, koska tää on se, niin kuin, tässä mä oon ja mielestäni osa luontoa, vaikka en tuonne metikköön pääsekään. Eli ihan se, mä nautin siitä, että mä saan tarkkailla täällä, ikkunasta ulos, katsoa miten jäät lähtee ja niin edespäin. Eli se, että se luontokokemus on vahva siitä huolimatta, pääseekö itse tekemään ja toimimaan siellä. Et myös se niin kuin aistinvarainen kokeminen on tosi tärkeää. Kiitos. Kiitos. Now we thank both Hannele and Ervin for a great conversation, great speeches.